Mahu. Samalla Mahutta lähtee nousuun toisella laidalta, sinne myöskin Maistapal toimittaa. Niin tarkasti Mahutta keskittää Lescano palloon ja Lescano iskee. Lescano iskee. Kolohaka pääsee kuitenkin hakemaan vastahyökkäystä. Mastokangas kääntää laittaa Maistapal. Pysyy muussa vastassa, Pal pääsee hänen ohi. Sen jälkeen Jaakko Mastokankaalle. Mastokangas boksin sisällä. Kulma on pieni, pallo takanurkkalle, Saro Kostas ja lopulta pallo tulee Lescanolle. Ja hän tinttaa pallon verkkoon kauden 17. Myöskin Musakania. Pal menee kuninkaasta oitse. Nyt on rakentumassa Hakalle hyvän näköinen hyökkäys. Lescano pääsee paikkaan ja Lescano iskee Hakan 1-0 johtoon. Ottelun alla. Mahutta pelaa laitaa pitkin. Saro Kostas ei palloa saa, mutta ei saa myöskään Mensa. Saro Kostas kova kosketus ja sieltä pallo tulee maalin eteen. Lescano saa pidettyä pallon. Pääsee kääntymään. Lescano iskee 1-0. Haka on pitkään paineessa omassa päässään, mutta kun Friberg pelaa pystyyn. Tämä katkaisee sisään helposti. Puski kuitenkin suoraan Whiteille. Lescano saa pallon toisella yrittämällä haltuun. Mastokangas nyt toisi Hakala paikka jo iskee. Mastokangas laukoo tolppaan ja Lescano iskee kotijoukkueen tärkeään 1-0 johtoon. Tämä hyökkäys tulee kuin pystyy Roadsissa kuitenkin pelaa Fribergille. Fribergin pitkä avauslinjan taakse Lescanolle. Onko paitsio? Ei näytä olevan. Lescano pääsee yrittämään ja sieltä tulee argentiinalaisen ihmeen ulkosyrjä. Laukaus ja se painuu takanurkkaan ja Haka. Kotkalle vasemman kaistan kautta ainakaan vielä. Lindfors jälleen Klinkenberg. Häneltä tiputus Leislahdelle. Leislahti, joka viime kaudella oli Hakaa vastaan vaikeuksissa. Rocheston ristää pallon, pelaa keskelle ja sieltä tulee ottelun avausmaali. Kotka säälää omasta päästään. Haka iskee saman tien ennen kuin ensimmäinen peliminuutti. Pallottoman joukkueen pelaaja sanotaan näin. Ndiaye. Jälleen hyvä vastaan kuuluva Janne-Pekka Laine. Ei kuitenkaan saa pelattua. Radetskin ohi saa jatkettua tai liuuttua sen Laaksoselle ja Purme pääsee paikkaan. Purme pamauttaa ylärimo ja Lescano tulee sieltä ja iskee myöskin Hakauransa avausmaalin. Haka siirtyy nopeaan tahtiin. Kaudelta pistetään paremmaksi. Vepsua vastaan pari viikkoa sitten 2324 katsojaa. Kun nyt sitten Mahuta tulee oikein vasemmalta Mahuta takataapalle ja tästä syntyy Lescano Lapinkaasta Hakan tasoitusmaali. Juan Lescano ja kauden 5. osuma. Oliver White saa pallon takaisin itselleen, kunnes se pelataan taas Juan Lescanolle ja siinä on maali! Ykköskassarin paikkaa pitää aika vahvasti itsellään. Lescano nyt oikealta puolella näkee, että maali edessä on menossa Mastokangas ja Mastokankalta upea takavasara viimeistä. Jaime Moreno, Martti Haukio ja Otto Kemppainen, Tuomas Kaukua, Noa Laine ja Samson Ebuka. Nyt tulee Hakalta hieno hyökkäys ja pistetään pallo.